itsellä on ollut paikat pysynyt kunnossa ja ollut terveellä, niin hyvillä fiiliksillä on. No se on ollut mun mielestä ihan mukavaa. Olen huomannut, kun olen päässyt treenaan niitä kesästi, niin olen itseäni kehittynyt pelaamisessa todella paljon. No se kaikki lähti siitä, kun pääsin harkkapelissä vetämään rankkarin, se onnistui, niin siitä lähtien mä oon ollut aina se rankkarispesiaali, ja oon päässyt vetämään sitä rankkarin. No en mä oikein harjoitella, mä oon mennyt vetämään se samalla, ja luottanut, että se menee sisään. No se oli vähän semmonen peli, että vähän kaikki meni pieleen ja tapahtui virheitä, ja jos ne ollaan katsottu videolta, niin toivotaan, että päästään parantamaan pelin siitä. Siitä on varmasti tulossa tosi jännittävää ja kova ottelu, ja kunhan vaan me pelataan oma peli ja kotiin, jos kannustaa, niin viedään voitto kotiin. Terveiset kaikille fanille ja toivottavasti huomenna nähdään paljon teitä kannustamassa meidän otteluun täältä.